Terve kaikille. Mun nimi on Elia Kotro. Mä olen 26 vuotta vanha. Asun Kuusankoskella ja olen Luumäeltä kotoisin. Mä olen naimisissa ja mulla on yksi lapsi, vuoden ja kohta 6 kuukautta vanha tyttö. Syy siihen, minkä takia mä nauhoitan tämän videoklipin, on se, että mä haluan kertoa Jumalan kunniaksi, mitä Jumala on tehnyt minun elämässä. Mä olen syntynyt uskovaan perheeseen ja mulla on 5 siskoa ja 1 veli. Ja mä olen itse tehnyt uskon ratkaisunsa. Muistelisin, että olen tehnyt joskus 6-7 vuoden iässä on tehnyt uskon ratkaisun ja käynyt 14-vuotiaana aikuisten upotuskasteella. Ja tuo usko ei kuitenkaan kestänyt mun elämässä, vaan se näivettyi pikkuhiljaa pois, että sanan tutkiminen jäi ja seurakuntayhteys jäi kokonaan melkein pois. Ja mä olen ollut koulukiusattu ensimmäistä luokasta saakka, 9. luokkaa saakka ja aina aikuisikää saakka, noin 20 ikävuoden ikää saakka. Mua kiusattiin henkisesti ja fyysisesti. Ja mun isä kuoli, kun mä olin 15-vuotias ja just ennen kuin mä täytin 16 vuotta. Ja siitä alkoi semmoinen maailmanvaihe mun elämässä, että mä rupesin käyttämään paljon alkoholia ja polttamaan tupakkaa ja mulla oli rahapeliongelmia ja monennäköisiä ongelmia erilaisten syntien kanssa. Ja ajan sellaisen porukkaan, jossa käytettiin paljon päihteitä ja mä olin sellainen porukan hauskuuttaja ja pelle, että mä hauskuutin toisia, vaikka itsellä oli tyhjä olo. Ja kaiken sen syntielämän keskellä mä tiesin, että jos mä kuolen siihen synnin keskelle, niin mä tiesin, että mä olen matkalla kadotukseen, sillä mun asiat ei ollut Jumalan kanssa kunnossa. Ja mä olin noin 18 vuoden vanha ja mä hakeuduin sitten metsäkouluun opiskelemaan. Ja tuolla metsäkoulun aikana niin Jumala kutsui mua voimakkaasti parannukseen. Elämä oli tyhjää ja mä halusin muutosta omaa elämänsä ja silti tietyllä tavalla maailma kuitenkin houkutti vielä. Ja mun usko uudistui, kun mä olin just 19 täyttänyt tai täytin 19. Ja kuitenkaan toi uskoni, mä en vielä ymmärtänyt täysin mistä uskosta on kysymys. Mun kuva uskosta oli sellainen, että usko on suorittamista. Se on sellaista lakihenkisyyttä, että tee sitä, tee tätä, älä tee tuota ja jos teet väärin, niin siitä seuraa rangaistus. Ja mun kuva Jumalasta oli myöskin sellainen, että hän tuomitsee. Mutta kuitenkin siitä käynnistyi mun elämässä sellainen prosessi, joka on kantanut mut tähän päivään saakka. Ja 2010 vuonna mun elämässä oli paljon synnin kanssa ongelmia. Mun elämä oli sellaista jojo-liikettä, että mä tein parannusta ja lankesin juomaan ja tein parannusta. Ja sitten tuli päätepiste mun elämää 2010-2011 vuoden vaihteessa. Olin taas langennut juomaan uuden vuoden aattona ja olin humalassa. Yhdessä haastavassa tilanteessa niin olin kieltänyt Jeesuksen ja muistin seuraavan päivän sen, mitä olin tehnyt. Ja mulla oli valtava tuska sydämessä siitä, että mä olin kieltänyt Jeesuksen, joka oli ollut kaikesta mun epäonnistumista huolimatta tosi tärkeä ja rakas mulle. Sitten käynnistyi sellainen vaihe mun elämästä. Mä olin noin 3 kuukautta synnin tunnossa ja tuona aikana 2011 tammi-helmi-maaliskuussa Jumala antoi mulle ymmärrystä siitä, antoi ilmestyksen siitä, että synnissä ei ole kysymys siitä, että mä teen oikein ja väärin, vaan synnissä on kysymys mun Jumalasuhteesta. Kysymys oli siitä, että mun suhde Jumala ei ollut kunnossa ja että mä menin kaiken aikaa hengellisesti Jumalasta kauemmaksi silloin, kun mä elin maailmassa. Ja mä olisin voinut sen synnin seurauksena ajautua siihen pisteeseen, että mä en enää halua seurata Jeesusta. Ja se pysäytti mut niin voimallisesti, että mun sydämeen tuli valtava arkuus ja kauhu syntiä kohtaan, kun mä ymmärsin, että synnissä on kysymys mun Jumalasuhteesta. Ja sitten tuon vuoden aikana, 2011 vuoden aikana alkoi semmoinen parantumisprosessi, että Jumala rupesi eheyttämään mua valtavalla tavalla ja hän puhui mun elämän ylle lupauksia hyvästä tulevaisuudesta. Ja 2012 vuonna olin kuuntelemassa Sadonkorjuuseurakunnassa, sellaisessa kristillisessä seurakunnassa. Olin kuuntelemassa siellä opetusta, siellä julistettiin evankeliumia ja siellä julistettiin erittäin kristuskeskeistä ja armopainotteista evankeliumia.
omalla paikalla istuessani Pyhä Henki kosketti mua todella voimallisesti ja Pyhä Henki jatkoi mulle puhumista viikon verran ja antoi mulle erittäin syvää ilmestystä, mistä evankeliumista on kysymys. Ja tuntuu, että mun elämässä olisi räjähtänyt semmoinen hengellinen ydinpommi, semmoinen valtava vallankumous tapahtui. Ja mä ymmärsin ensimmäistä kertaa elämässä sen, että uskossa ei ole kysymys siitä, että mun täytyy suorittaa ja tehdä asioita kelvatakseni Jumalalle, vaan uskossa on kysymys suhteesta Jumalan kanssa. Jeesus teki kaiken meidän puolesta ristillä, jotta hän voisi elää meissä Pyhän Henkensä kautta, ja hän itse on tullut meihin asumaan täyttääkseen Jumalan tahdon meidän kautta. Ja mun uskosta alkoi tulemaan pikkuhiljaa sellaista lepokeskeistä, että semmoinen oma suorittaminen, yrittäminen alkoi väistymään ja Jumala alkoi korjaamaan mun kuvaa siitä, kuka hän on. Ja mä aloin ymmärtämään, että hän haluaa vaan mulle hyvää ja hänellä on mulle hyvät ajatukset ja hyvät suunnitelmat mun elämälle. Ja mitä enemmän mun kuva Jumalasta muuttui, niin sitä enemmän mun kuva muuttui itsestään. Ja tässä noin 4 vuotta kestäneessä uudistumisprosessissa, kun uudistuin 2011 vuonna ja tammikuussa tulee 4 vuotta täyteen, niin Jumala on kääntänyt valtavaksi siunaukseksi nämä mun menneisyyden virheet ja on saanut olla palvelemassa toisia. On nähnyt, kun Jumala on parantanut mun kautta sairaita, että on nähnyt sairaiden parantuvan ja ihmisten eheytyvän mun kautta. Ja olin tuossa Brasiliassa lähetystyössä meidän seurakunnan kanssa 2 viikkoa nyt kesällä ja sain nähdä siellä ihmisten pelastuvan ja sairasten parantuvan mun elämän kautta. Ja tänä päivänä palvelen evankelistana, olen evankelista kutsumukseltaan ja palvelen meidän seurakunnassa silloin tällöin sananjulistuksessa ja olen ylistyksessä mukana, soitan rumpuja ja toimin esirukouspalveluksessa myöskin silloin tällöin ja soitan rumpuja, siis rukoilen ihmisten puolesta esirukouspalveluksessa ja koen, että Jumala on kutsunut mua jakamaan sitä ymmärrystä, jonka hän on antanut mulle itsestään. Niin koen, että hän on puhunut, että mun tulee jakaa se toisille myöskin siunaukseksi. Niin halusin tehdä tämän esittelyvideon lyhyesti ja aion nyt tästä eteenpäin ruveta julkaisemaan niitä opetuksia, jota Jumala on puhunut mulle sanansa kautta. Meidän seurakuntaa, mihin mä kuulun, Sadonkorjuun seurakunta, niin meidän seurakunnan arvoihin ja seurakunnan nettisivuihin voit mennä tutustumaan, kun kirjoitat Sadonkorjuun seurakunta Google-hakuun, niin siellä näkyvät arvot on myös itselle erittäin tärkeitä arvoja.